No moro! Tämä olisi tämmöinen sähkötekniikan oppitunti ja tässä on aiheena rinnankytkentä. Eli tämä rinnankytkentä tässä on aihe, mikä tulee monesti sitten sen sarjakytkennän jälkeen, niin kuin siinäkin. Ja sitten tässä niin lasketaan niitä kokonaisresistansseja niistä vastuksista. Mutta lähdetään katsomaan tästä tätä hommaa niin kuin yleisesti ottaen, mitä se tarkoittaa tässä käytännön arjessa. No, tässä on tämmöinen kuva. Täällä on keittiö. Ja semmoinen homma, että jos on vaikka joku laite, ei sillä ole mitään väliä mikä laite se on. Tässä on mulla vedenkeitin, tuossa leivänpahdin. Niin, että jos ne on kytketty tähän pistorasiaan, mikä tuolla on täällä takana, niin ne on kytketty sitten siinä rinnan toisiinsa nähden. Että on tapahtunut rinnankytkentä. Niin sitten käy näin, että jos ne on päällä samaan aikaan, lukee tossa, on näin, niin sitten se, että jos tämä ottaa jonkun virran ja tämä ottaa jonkun virran toimijakseen, niin niiden virtojen summa on se, mikä sitten tähän tuosta pistorasiasta sitten tulee täältä jostakin näin ja jakautuu tänne ja sitten tänne. No sehän on tämmöinen tosiasia myöskin, että tämä pistorasia tässä mikä on näin, niin ei siihen voi laittaa välttämättä sitten kaikkia mahdollisia laitteita vaikka jatkojohdolla kiinni, kaikki näitä kolmea tässä. Että jos ne kaikki olisi siinä kolme päällä jonkun aikaa, niin sitten kaikki ne sammuisivat. Siellä on liikaa tehoa, liikaa menee virtaa ja sulake voisi palaa. No sitten näin, että jos tänä päivänä tehdään jonnekin talo tai kerrostalo, joku vaan, niin siellä monesti keittiössä on pistorasioita useampia näin siellä, ja ne on eri sulakkeen takana. On semmoinen juttu, on sanonta, että jonkun sulakkeen takana on joku. Että se meinaa sitä, että jos on pistorasit jossakin tässä on pistorasia näin täällä, kaksireikäinen tossa, niin tässä on toinen täällä, on näin, niin nämä kaksi tässä, niin toimii vähän niin kuin itsenäisesti, että jos tämän pistorasin sulake palaa, niin tämän ei, niin se on näin siinä. Että silloin voi laittaa sitten enemmän niitä laitteet sinne, niin kuin tänä päivänä on monesti keittiöissä. Että on kahvinkeittimet ja vedenkeittimet, leivänpahtimet, mikrot, mitä muuta. Niin vaikkapa aamuisin voisi monesti olla kaikki samaan aikaan päällä. Niin jos siellä on käytössä eri sulakkeita, niin ei ainakaan sulakkeet palaa. No mulla olisi tässä tämmöinen kuva. Tämä on arvokilpi, mitä käytännössä kaikissa jossakin laitteissa löytyy. Niin tässä on valmistaja, sitten tuolle tuoster, leivänpahdin. Niin tässä on käyttöjännite, se on tossa. Sitten on taajuus. Sitten tässä on teho, mikä täällä sitten on tehty Kiinassa. Sarjanumero. Tämmöisiä siellä löytyy. Sitten tästä semmonenkin vielä, että meillähän oli semmonen kaava, mikä oli Ohmin laissa. Oli näin, että P on U kertaa I, tai Ohmillakin, ja siitä jatko on tämä tehokaavajuttu, niin jos meillä on tämmöinen homma, 230 volttia kertaa sitten 10 ampeeria. Jos miettii, että se on 10 ampeerin sulake on tässä, niin tämä on semmoinen kuin 2300 wattia olisi näin. Eli periaatteessa, jos olisi joku pistorasia, mikä on tässä, on näin pistorasia, tuolla, näin, niin tässä on sulake 10 ampeeria, tästä menee tonne kaapeli, näin, tämä on 10 ampeerin sulake tossa, niin tämä teho, mikä siinä on maksimi, kun siihen voi sitten laittaa. Oikeasti se on ehkä hieman enemmän. Se voi olla vaikka 2,5 kilowattia, eli 2500 wattia tai jopa enemmän, niin kunhan se ei ole hirveän kauan päällä, on tämmöinen juttu. Eli kaikki tämmöiset siis kotona olevat sulakkeet on monesti semmoinen kuin hidas. Jos sulake on hidas, se meinaa sitä, että se kestää tämmöistä ylivirtaa
tai käytännössä tehoa enemmän kuin toi, ainakin jonkun aikaa. Eli periaatteessa jos tähän laittaisi näin, että tuosta vedenkeitin ja leivänpahdin ja vielä mikro, kaikki tähän samaan, niin ehkäpä ne siinä jonkun aikaa sitten on, niin ehkäpä se on joku miettinyt näin, että ei tämmöinen vedenkeitin tuossa ehkä pari minuuttia kauemmin ole koskaan päällä. Sitten se vaan homma niin on kiehunut. Tai leivänpahdin on päällä ehkä pari minuuttia, mikro ehkä pari minuuttia päällä tuolla. Että hetken päästä kuitenkin sammuu ja tämä menee nollaan. Niin ei ole mitään tarvetta välttämättä, että sulake palaisi välittömästi, kun se on tarkalleen tämä luku. Että semmoinen. Noin, sitten tuosta seuraava sivu. Ja tässä on tämmöinen kuva. Ehkäpä semmoinen, mikä jossakin siellä sähköluokissa niin tehdään monesti, että tässä on tämmöinen jännitelähde tuolla. On joku tämmöinen kytkentäpöytä, tämmöinen tuolla. Että tässäkin näin. Tuossa menee plussa. Menee tuonne lampun kantaan. Sekä toisen lampun kantaan näin. Sitten tuossa miinus. Se menee tässä tuon lampun kierteeseen sekä tuon toisen lampun kierteeseen, mikä on näin. On tässä. Ja tässä on tämmöinen homma. Muutama tosiasia on näin, että nämä lamput tässä palavat yhtä kirkkaasti, koska niihin vaikuttaa sama jännite. Plussa, se pääsee tosta menemään tohon sekä tähän. Miinus menee tohon sekä tähän. On näin. Eli jos siinä olisi ollut vain yksi lamppu, niin kuin tämä tässä, niin virta olisi mennyt puolet tähän nähden, jos nämä on samanlaisia, mikä mulla on tässä. On näin. No, sitten niin, jos olette katsonut sen oppitunnin, mikä oli sarjakytkentä, niin oli se joulukynttelikköhomma. 7 lamppua siinä sarjassa mentiin näin, että jos joku niistä hajoaa, niin mikään ei enää toimi. Kun virtapiiri meni poikki. Mutta se homma ei toimi tässä, jos ne on rinnan. Eli jos tämä lamppu tässä hajoisi, niin tämä viestä palaa. Tai toisinpäin. On näin. Jos yksi lamppu hajoaa, niin muut lamput palaa. Tämä on toinen fakta. On näin. No sitten aletaan lähestyä pikkuhiljaa niitä vastuskytkentöjä. Tässä on vähän tämmöistä esimakua niissä sitten jo. Eli oli minkä näköinen rinnankytkentä vain, niin kaikkien niiden vastusten se alkupää on yhdessä ja loppupää on yhdessä. Niin se monesti nimittäin on tämän näköinen tässä. Tämän näköinen. Niin se virtapiiri niissä tehtävissä, että R1, R2, R3, niin kuin tämäkin tässä. Mutta nämä 3 muuta kuvaa, mikä on tässä, toi, tämä ja tämä, niin ne on kaikki sama asia. Ihan sama juttu. Että tuossa alkupäät on yhdessä, tosta pääsee mennä tänne, tonne sekä tänne. Ja loppupäät yhdessä, niin tuolta, täältä ja täältä on näin. Täältä pääsee menee, tässä on alkupäät yhdessä, loppupäät yhdessä. Sitten tämä viimeinen tässä, tämä on vähän niin kuin samannäköinen kuin toi, että tuossa kaikki niin kuin tolleen yhteen nippuun tossa. Ja nämä on vaan tälleen tuolla vähän niin kuin venytetty tonne. Että ei sillä ole mitään väliä, että miten ne siinä sitten on. Ja tässäkin on näin, että niin tämmöinen homma, että johto, mikä tässä on, niin kuin vaikka tosta, tästä menee tänne tämmöinen juttu, niin se on vaan tästä tämmöinen vähän niin kuin pidempi pätkä. Että siinä ei ole semmoista omaa resistanssia tässä johdossa, näissä virtapiirikaavioissa. Niin joku voisi ajatella, että kyllähän niissä on, mutta se on niin kuin sivuseikka näissä virtapiirikytkennöissä. Ajatellaanpa näin, että niin kuin tosta tänne olisi kuparijohtoa joku 3 senttiä, niin sen vastus olisi aivan minimaalisen pieni verrattuna näihin muihin vastuskokoihin. Tässä on 680, 470 täällä, niin ei semmoisella ole mitään väliä. Et siinä menee se homman idea menee ihan niin kuin hukkaan, jos alkaisi vielä miettimään tämän omaa vastusta täällä tai tuon. Okei. Noin. Eli on olemassa semmoinen yksi sähkötekniikan peruslaki, Kirchhoffin virtalaki. Oli semmoinen kuin jännitelaki,
Mutta ehkäpä tämä virtalaki on semmoinen oleellisempi. Eli jos meillä on jossakin joku virtapiiri, missä sitten on jonkinnäköinen haarautumispiste, ja se on mulla tossa, tässä näin, okei, niin ei ole mitään väliä taaskaan, että mikä tämän resistanssi on. Se on vain joku, ja tämäkin on joku, ne voi olla sama, ne voi olla eri, silläkään mitään väliä. Niin tästä menee virtaa tänne, tonne. Tänne menee virtaa, tossa, i, joku määrä, tossa. Niin siitä se haarautuu tässä 3 eri osaan. Ja se monesti on näin, että tässä R1, alaindeksi R1 on täällä, sitten täällä on R2, R3, niin on tapa merkitä näin vähän niin kuin samalla tavalla, että tämä tässä on I1, I2 ja sitten täällä I3 on näin. Ja sekin oli tämmöinen yksi tosiasia. Ja nyt kun se I1 tässä on, se menee tämän vastuksen läpi täällä, ja se menee myös tossa, se menee tänne, I1, sitten tämä I2, se menee myös tossa, se menee tässä, I3, se tulee täältä, menee tohon noin, ja ne osavirrat tässä pisteessä, ne yhdistyy tossa. Ja tässä menee sama virta, mikä on tässä. Eli tämä virta, mikä tässä oli, se on tossa edelleen sama. Vähän niin kuin uudelleen sama. 3 osaan tässä palautui ja tuossa on sitten näin taas sama virta. Ja tämä voi periaatteessa tosi monella tavalla niin kertoa tai kirjoittaa tai näin. Mutta kuitenkin se, että osavirrat, niiden summa on kokonaisvirta. Ja sehän on mulla tässä. Että sit aina tulee joku lauseke, niin tässä tapauksessa se on näin, kun niitä oli 3, niin I, eli kokonaisvirta, on I1 plus I2 plus I3, eli osavirtojen summa on kokonaisvirta. Se on tossa. No sitten tästä tulee seuraavaksi tämmöinen matemaattinen homma, tämmöinen kaavan pyörittelyä, kaavaan sijoittamista, niin tämä on tämmöinen juttu, että tämä voi tuntua vähän vaikealta, mutta ei se mitään. Mä kerron tässä, että mitä tämä tarkoittaa, kun mennään tällä eteenpäin näin, ja mihin se loppujen lopuksi johtaa. Nimittäin monesti on semmoinen kysymys, että jos sulla on tässä näin, laske tämmöisen virtapiirin kokonaisresistanssi näiden 3 semmoisella pikkusen hankalan näköisellä kaavalla, mutta mistä se kaava niinku tulee? Tämä selviää nyt. Okei. Eli meillä oli semmoinen fakta olemassa, että ohmillakin U on R kertaa I. Se on niin kuin näin tossa. Niin jos me halutaan ratkaista tämä täällä, oli semmoinen kolmio, nämä voi muodostaa, mutta sehän meni näin. Eli I on silloin, I on U jaettuna R:llä. Eli jännite jaettuna resistanssilla on virta. Niin mä voin tätä juttua nyt sitten käyttää tässä 4 kertaa peräkkäin. Ja laittamaan tuohon I, niin se on tossa. Tämä muuttuisi tommoseksi. Tämä muuttuisi tommoseksi. U jaettuna R:ksi tossa. I on U jaettuna R. Mutta sitten tämä seuraava, mikä on tässä. Niin semmoinen tosiasia oli, mä kerroin äsken sen, että rinnan kytkennässä se jännite on sama jokaisessa niissä. Niin sen takia tässä seuraavassakin I1, niin siihen vastukseen vaikuttaa sama jännite, mikä on tässä kokonaisjännite, ei tossa. Niin siinä muuttuu näin, I on uettuna R:llä, niin sitten tulee I1 ja R1 juttu tähän näin. Niin U jaettuna R1 on se osavirta 1. Eli siihen R1 vaikuttaa joku jännite, niin pystyisi laskemaan sen Iin tossa. Tulee niin kuin tästä. Tuolla. No, ne 2 muuta nyt toimii ihan samalla tavalla.
on tossa. I2 on U jaettuna R2 ja I3 on U jaettuna R3. Okei, se on niin kuin näin. No, sitten seuraavaksi tässä näin, että okei, nyt on päästy tämmöiseen muotoon tässä ja nyt tässä tarvitsee valitettavasti käyttää vähän tämmöisiä matematiikan tämmöisiä laskusääntöjä, mikä on näin. Eli on olemassa semmoinen sääntö, että otetaan joku yhteiseksi tekijäksi. Ja nyt tässä, tossa, tässä ja tässä on yhteinen tekijä, ja se on tuo jännite U. Niin se voidaan ottaa tästä ulos. Eli voimme ottaa sen tästä niin kuin tänne eteen, tossa. Eli toi ja toi, niin se muuttuukin nyt yhdeksi uuksi, mikä on tässä. Ja jos se on sieltä hävitetty se U, niin sinne ei jää niin kuin mikään tyhjää eikä mitään, vaan sinne jää ykkönen. Et jos sä menisit tästä, niin kuin, tästä takaisinpäin, sä U kertaa 1 on U. U kertaa 1 on U ja kolmas U kertaa 1 on U. On näin. Okei. Et ehkäpä tämä muoto, mikä tässä on, niin voi olla semmoinen niin kuin vaikea juttu. Mutta tällainen se vasta menee. No, sitten tässä on tämmöinen juttu, että minkä takia tämä tehtiin. Niin ihan niin kuin sen takia, että me voidaan supistaa se pois sieltä. Tossa tämmöinen merkki. Joku tämmöinen kaava tai lauseke, 2 tuommoista pystyviivaa, jakomerkki ja U. Eli jos meillä on tässä, tällä puolella on U, tällä puolella on U, niin käy näin, että tästä voi supistaa sen pois, toi ja toi, niin sitten siitä muodostuu ykkönen, niin kuin tästäkin periaatteessa muodostuu ykkönen, niin toi ykkönen on tässä. Ja sitten jos mulla on 1 kertaa tämä, niin semmoista ei tarvitse koskaan niin kuin merkitä mihinkään, niin ollaan päästy tämmöiseen muotoon, että mulla on 1 jaettuna kokonaisresistanssi, on tässä 1 jaettuna se R1, 1 jaettuna R2, 1 jaettuna R3. Okei. Nimittäin tämä kaava, mikä tässä on, käänteisarvojen tämmöinen kaava, juttu, mikä on täällä, niin se kerrotaan monesti vain tässä muodossa. Joissakin sähköoppikirjoissa se on näin. Se on vain samanlainen. Ja vieläpä näin, että jos niitä vastuksia olisi ollut 4 tai 5 tai joku vaan, niin sitten tässä perässä on aina vaan lisää näitä 1 jaettuna R4, 1 jaettuna R5, mikä onkaan tuolla. Niin nyt mä oon tässä tehnyt sitten niitä esimerkkejä tosi moneen lähtöön, että miten me päästään tästäkin semmoiseen vähän niin kuin tavallisempaan muotoon, semmoisen, mikä pystyy käsittämään ja näppäilemään laskimeen. Ja tässä nimittäin tulee 2 semmoista juttua, että kun mulla on näissä mun esimerkkeissä, niin mulla on tässä tämmöinen laski, mikä on tässä ollut käytössä monesti, pikkuhetki täällä, niin tässä on tämä jakolaskutoiminto, niin me käytämme sitä tässä hetken päästä noissa esimerkkeissä. Mutta jos tämmöistä ei ole, niin niissä lausekkeista tulee tosi pitkät ja pitää käyttää sulkumerkkejä, mutta me tehdään sekin tänään. Että semmoinen. No, sitten tässä vielä tossa, että tämä ei ole vielä käyttökelpoinen muoto, vaan se pitää muokata semmoiseksi, joka on tämän näköinen tossa. Eli nyt mä olen ottanut sieltä näin, että jos se oli 1 jaettuna R on jotakin, niin taas voidaan sitä vähän pyörittää sitä kaavaa tai lauseketta, niin se muodostuu tämmöiseksi 1 jaettuna tämmöinen pitkä jakoviiva, ja sen alla on täällä sitten ne R1, 2 ja 3 näin. Okei. No, lähdetään taas katsomaan sitten tämmöistä esimerkkiä tässä.
nyt sitten 3 vastukseen, me käytämme tätä samaa kaavaa tässä, niin yksi tämmöinen muistisääntö on olemassa, että jos sulla on tässä rinnankytkentä, joku arvo, toi ja tämä, niin se lopputulos, mikä siitä tulee, niin on aina pienempi kuin mikään näistä lähtökohdista. Se on tämmöinen, mikä kannattaa muistaa. Että jos vaikka tässä sitten laskutehtävän tulokseksi saisi vaikka joku 1300, niin on laskenut väärin. Sen perusteella, että se on aina pienempi kuin mikään näistä. Okei. Noniin. Elikkä tossa tämä näin. Eli minkä takia just tämmöinen laskin on näppärää olla, missä on tämä toiminto. Niitä on kyllä muitakin, mutta tässä mallissa on tämä tossa. Toi painike tuossa pohjaa. Sitten tänne. Tossa. 1. Sitten alaspäin painike tosta. Niin sitten tästä tehdään uudestaan täällä jakolaskupainikkeella se. Toi. Nyt me ollaan tossa. Sitten 1. Alaspäin nappulaa. Ja toi. 680 ohmia. Ja nyt tästä tarvitsee semmoinen homma, että nyt tämä laskin ei tiedä sitä, että me halutaan tehdä niin kuin tohon plusmerkki, eikä tänne 680 perään. Niin pitää painaa tosta tonne niin kuin tänne oikealle päin painiketta. Niin se hyppää tähän, niin kuin, tähän pääriville, mikä on täällä. Sitten plussa. Ja samallai toi jakolaskutoiminto 1. Sitten alaspäin 470. Noin. Sitten taas toi painike. Toi plussa. 560. Jakolaskutoiminto 1 jaettuna 560 on 185,7 ohmia on tossa. Olisi näin. Ja vastaus tässä oli siis pienempi kuin mikään näistä lähtöarvoista täällä, R1, 2, 3, niin olemme laskeneet tämän oikein. Okei. No, jokainen laski, mikä siellä kaupassa sitten on markkinoilla saatavissa, niin ei niissä ole kaikista tämmöistä toimintoa. Niin jos semmoista ei ole, niin se tehdään sitten näin. Elikkä toi 1 jakomerkki. Sitten tarvitsee pistää niin kuin sulkumerkki auki, siis tässä näin, niin se meinaa sitä, että me ollaan niin kuin sitten nyt tämän ykkösen jälkeen tekemässä tämmöistä niin kuin pitkää jakoviivaa, ja sen alle tulee sitten uudestaan 1 jaettuna, se on toi 680. Sitten tulee toi plussa, ja 1 jaettuna 470 plus toi 1 jaettuna 560. Ja sitten tässä on näin, että tästä tarvitsee laittaa toi sulkumerkki kiinni. Toi. Jotkut laskimet hyväksyy sen nykyään, että siinä ei tarvitse semmoista olla. Mutta kannattaa pistää tuossa se, kun se kuuluisi kuitenkin siinä aina olla. On. Vastaus on ihan sama tossa. Sama luku, mikä oli täällä. Ei muuttunut mihinkään. Ja mä teen nyt tästä tämän tahallaan seuraavaksi väärin. Et yleensä mikä tulee se virhe on tämä. Okei, mä lasken tuosta 1 jaettuna 680 plus 1 jaettuna 470 plus 1 jaettuna 560. Ja okei. Ja mä saan tästä 5,3 kertaa 10 potenssiin miinus 3, eli 0,00538, ja pistän sen tähän ohmia. Niin kyllähän sekin oli pienempi kuin mikään näistä lähtökohdista, mutta ei se voi niin pieni olla. Tässä hommassa on unohtunut tämä 1 jaettuna se homma. Jos tämmöiseen lukuun päätyy, niin sitten siihen voi tehdä näin. 1 jaettuna. Tämä ans-nappula tässä ottaa käyttöön sen äskeisen vastauksen, mikä oli toi tosta
on, taas tuli sama näin. Että sit pystyy niinku tekemään sen yksi jaettuna homman vielä jopa jälkikäteen, mikä on näin. Okay. Mutta jos sen tekee aina samalla tavalla, siis tällä symbolisella tavalla tuolla, tai tällä, ja harjoittelee niitä muutaman kerran, niin homma niinku toimii. No, tässä seuraavalla sivulla mä oon tehnyt sitten tähän kuvaan tämmöisen, että minkä näköinen se äsken tuossa olisi ollut sitten näin, ja tuossa on tuo vinkki. Painike on tuon näköinen tuolla, se on tämä sama kuva tuosta, mä olen ottanut tuohon sen. Sitten tässä on hyviä tekoälytehtäviä, voit käyttää tuossa vähän tekoäly mukaan tähän touhuun, voitte katsoa siitä. Ja sitten tässä olisi tässä sitten, nyt sitten yleisesti ottaen se kaava on tossa. Että jos niitä vastuksia on rinnakkain n kappaletta, vaikkapa 10, niin sitten tässä tulisi näin 1 jaettuna R1 plus 1 jaettuna R2 plus 10 saakka tuolla ja vimppaistaisi 10. Tämä n tuolla, se meinaa se on se viimeinen täällä. No, sitten se oli näin, että jos niitä oli sitten enemmän kuin se 3, niin silloin tänne alle tulee myöskin sama juttu, mikä oli näin. Että käyttäen toi toiminto, mikä tuolla 1 jaettuna homma, sitten niitä tulee uudestaan sinne alle, niin monta kuin niitä vastuksia oli. On näin. Okei. No ehkä joku muistaa semmoisen, ehkä nähneen joskus, että mutta jos niitä vastuksia oli 2, jos niitä vastuksia oli 2 kappaletta, niin kuin tässä, niin silloin se kaava on ehkä hieman niin kuin helpomman näköinen. Nimittäin jos niitä on 2, niin se käänteisarvojen kaava on niin kuin tämän näköinen. Okei, se on tossa. Tämä toimii ihan hyvin näinkin tässä. Mutta jos niitä on 2, niin tästä on muokattavissa tämän näköinen kaava. Okei. Ja se meinaa näin, että käyttämällä matemaattisia laskusääntöjä, niin tästä on pyöritettävissä tämän näköinen, liittyy murtolukujen laskusääntöihin, kaikkien suosikkiaiheeseen, jota nyt emme käy tässä läpi. Se ei ole pointti, vaan pointti on se, että osaamme käyttää tätä kaavaa. Niin sitten käy näin, että se R1 kertaa R2, se on täällä ylhäällä, ja alhaalla on näin R1 plus R2. Okei. No mä oon tässä tehnyt sitten tämmöisen tässä, että siellä on rinnakkain 2 vastusta, 2,2 kiloohmia, 5,6 kiloohmia, eli suomeksi 2200 ohmia ja 5600 ohmia, niin käytämme tätä kaavaa sitten näiden laskemiseen. Ja tässä laskemme tästä kytkennän kokonaisresistanssin näin, että jakolaskutoiminto, tämä toimii myös tässä näin oikein hienosti, että 2200 kertaa 5600 ja sitten tästä alaspäin painikkeella sama juttu tonne 2200 plus 5600 on sitten SD-painike. SD-painike muuttaa tämmöisen aina desimaaliluvuksi. Ne tuli 1579,5 ohmia on tässä. Okei. No, tehdään tämä sama laskutoimitus nyt sitten tällä kaavalla. Tai tästä se seuraava kaava, eli tosta jakolasku 1 jaettuna uudelleen 1 jaettuna 2200, sitten taas tonne päin painiketta plus jakolaskutoiminto 1 jaettuna 5600 ohmia. Saamme siitä täsmälleen saman vastauksen. Ei ole mitään väliä kumpaa käyttää. No sitten se, että miten tämä sit pitää laittaa siihen laskimeen, jos ei ole sitä jakolaskutoimintoa, niin se olisi tossa. Tehdään sekin tähän vielä. Eli jos on jakolasku, minkä yläpuolella on jotain ja alapuolella on jotain, siis enemmän kuin 1
täällä on kertolasku, täällä on pluslasku, niin taas pitää käyttää sulkuja. Sulkumerkki 2200 kertaa 5600 ja huom, tässä kohtaa kiinni sulku, toi. Eli nyt me ollaan periaatteessa tehty niin kuin tämä rivi tästä. Sitten tulee jakolasku, ja tässä varsinkin pitää käyttää sulkuja, kun täällä alla on pluslasku. Tossa 2200 plus 5600 ja sulut kiinni on taas sama vastaus tuli. Täsmälleen sama. Ja nyt mä tein tämän eräällä tavalla tahallaan väärin, mitä monesti taas näkee. Et jos lähtökohta oli se, että se lopputulos tässä on pienempi kuin mikään näistä, niin tämä laskee helposti myös näin väärin. Sulku 2200 kertaa 5600, sulut kiinni, jaettuna ja unohtaa ne sulut tästä alhaalta. Sitten tulee 2200 plus 5600, väärin menee, 11200, ei ole näin. Eli jos sen teki ilman näitä alapuolisia sulkuja, niin se laskee sen näin, että 2200 kertaa 5600 jaettuna 2200 ja tähän perään, niin kuin tämän homman lisäksi vielä 5600, niin ei se niin käy. Tämä piti olla täällä alla. Niin siksi sulkeet pitää laittaa tohon sekä tähän. Okei. No entäs sitten semmoinen tapaus, että mitä voi tulla ehkä joskus vastaan jossakin yhteydessä, että jos sä tiedät, että sun kokonaisresistanssi on tommonen 560 ohmia ja se muodostuu kahdesta vastuksesta ja toinen oli 1500, niin mistä sitten tämän saa selville, ton tuntemattoman? Kyllä se varmaan voisi niinku kokeilla laskemalla, että mikä se voisi ehkä olla. Mutta idea on se, että meillä on joku lähtökohta. No se lähtökohta on mulla toi. Tämä oli se käänteisarvojen kaava, se hankalan näköinen. Niin tämä oli meillä tiedossa, toi. Tämä on tiedossa. Sekä sitten R2 täällä meillä on tiedossa, on näin. Niin sitten tässä tehdään tässä semmoinen temppu, että me siirrämme tämän on-merkin toiselle puolelle, eli toi paketti tästä niin kuin tänne puolelle, niin aika moni muistaa niistä yhtälöiden pyörittämisessä matematiikassa, että jos joku, ei mitään väliä mikä, siirretään täällä on-merkin toiselle puolelle, etumerkki vaihtuu. Eli tässä, se on tässä plussa, niin se pitää sitten laittaa miinukseksi, ja se on nyt tossa. Eli tämä oli siellä valmiiksi. Ja nyt sinne ilmestys toi miinusmerkkisenä sen eteen täällä. Ja sitten tuli on-merkki, se on tossa. Ja sinne jäi tämä 1 jaettuna R1. Se on mulla tuolla. Okei. No, seuraavaksi tarvitsee tehdä semmonen niin kuin temppu, että ei tehdä mitään matematiikkaa eikä mitään, vaan me siirretään tämä paketti täältä tänne puolelle, toi tänne puolelle, jotta meillä tulisi näin, että tämä on täällä ensimmäisenä ja sitten huomataankin näin, että se kaava on melkein valmis tossa. 1 jaettuna R1 on 1 jaettuna R miinus 1 jaettuna R2, niin sitten tästä voidaan lähteä muokkaamaan sitä R1, mikä on täällä. Nimittäin tämmöisen lausekeitin ja kaavojen pyörittämisen näin, niin
siellä sähköalan opinnossa se ei ole oleellinen juttu välttämättä, että miten tämä kaava ja pyöritellään, te muodostetaan nyt sitten näin siellä, kunhan ymmärtää, että mistä se tulee ja mistä sen tiedon voi hakea, niin sä haet sen tästä. Okei, no sitten oli näin, että jos meidän pitää tämä täältä saada yksinään, että R1 on jotain, niin tästä pystyy muokkaamaan tämän näköisen 1 jaettuna. Ja sitten tuosta tehdäänkin toi nyt saman täällä tuolla. Eli 1 jaettuna uudelleen, 1 jaettuna. Sitten tossa, tää oli se kokonaisvastus, 560. Sitten tosta tonne päin ja huom, nyt tulee miinus eikä plus. Tossa. Ja taas painamme jakolaskutoiminnon tuolla ja tulee se toinen niistä näin, niin 1500 ohmia, niin sitten vastaukseksi tulee SD-painikkeella pyöristettynä 894 on tossa. Eli jos sulla on 1500 ohmia, sen kanssa rinnakkain on 894 ja laskee sitten siitä sen kokonaisdistanssin, niin sitten niistä tulee 560. Niin tässäkin on näin, että ehkä porukka huomaa niin kuin tässä, että tässä on tosi paljon muistettavaa, tosi paljon kaavoja, mitä pitää niin kuin tietää, mutta sitten kun tässä niitä esimerkkejä tässä ehkä tulee kohta, niin niiden sitten tuossa ymmärtämisessä ja laskemisessa on niin kuin se idea. No sitten tässä tulee vielä tämä sama juttu kertaalleen, eli nyt tässä on sitten taas 3 vastuksen rinnankytkentä täällä on tuolla, niin, osavirrat voivat muuttua. Että se on tästä näin. Tuosta lähti Kirchhoffin virtalain mukaan. Tuosta meni I1, tästä meni I2, tästä meni I3. Ne voi olla eri arvot. Mutta rinnankytkennässä jokaisen vastukseen vaikuttaa sama jännite, mikä on sitten sama kuin jännitelähteessä, eli tuolla, tässä näin. U on 24 volttia, niin se vaikuttaa täällä tosta tänne, ja täällä on miinuspuoli tossa. Ja tässä sama juttu. Tuohon meni plussa, täällä on miinus, ja plussa menee täältä, ja miinus menee täältä, niin kuin näin. Et jos sulla olisi yleismittari, tässä näin, tuohon yleismittari, tähän näin, tuolla olisi näin, että tässä olisi toi toinen mittapää, niin pistää vaikka tähän näin, tuolta laitamme tonne, näin, ja tuolta sen toisen tähän, niin tässä näyttää 24 volttia olisi tässä. Jos nämä laittaisi tänne, tohon ja tähän, lukuarvo on ihan sama, tonne, taas 24, tai jopa tänne, tohon tai tohon, lukema on aina sama. Saman suuruisena jokaisen vastukseen. Sitten tässä on vielä näin, että rinnankytkennän osatehoista oli P on U kertaa I, toimii myös niissä ihan hyvin siellä. Silloin pitää tietää vaan sitten sen jännite ja virta, mikä sitten on sen kyseisen komponentin, siihen vaikuttavat asiat. Sitten tässä tekoälyhommiin voit pistää nämä tekoälylle, katsoa mitä vastaa. On näin. Ja sitten tuossa eteenpäin. No niin, sitten tuossa esimerkki 16a. Tässä on nyt sitten mulla noin tämmöinen esimerkki. Tässä on virtapiiri 100 volttia, vaikuttaa 3 vastuullisen rinnankytkentään 680, 470, 560, mikä on tässä. Tämä oli jo käsittelyssä tämä, mutta tässä on virtapiiri, mikä tässä sitten toimii. Niin lasketaan tässä ensiksi osavirrat, sitten kokonaisresistanssi, kokonaisvirta ja tehot. Mutta tuosta lähdetään liikkeelle. Ja sehän oli näin. Nyt sitten 100 volttia. Se vaikuttaa näihin kaikkiin täällä yhtä isona. Joten I1 täällä. Tuossa voidaan laskea näin. Eli 100 volttia jaettuna 680 on pyöristettynä 0,147 amperia tai 147 milliamperia.
Jos laittaa milliampereiksi tämän, niin pitää laittaa myös nämä muut täällä ja laskea sitten ne yhteen, mutta nyt tämä numero on mun mielestä semmoinen, että nyt sitten laitoin sen tästä ihan ampereina. Okei, sitten on seuraava. 100 jaettuna 470 on SD-painike 0,213 pyöristettynä. Sitten toi viimeinen tuolla 100 volttia jaettuna 560 on 0,179 pyöristettynä. Okei. Elikkä sitten osavirtojen summa on kokonaisvirta. Kirchhoffin virtalaki on tämä lause tässä. Niin sitten tuossa saadaan näin. Elikkä tuolla 0,147 plus 0,213 plus 0,179 on 0,539,538. Nyt tässä on tämmöinen homma, että nämä muodostui tosi monesta numerosta, mikä täällä sitten oli, niin mä olen voinut tässä ottaa sitten laskea ne yhteen täällä. Ei ole mikään maailmanloppu eikä ongelma, jos tämä heittää täällä yhdellä. Se johtuu pyöristyksistä. Noin. Sitten tuossa voidaan tehdä näin, että lasketaan vaikka näitä kerran vielä sitten tuolla kaavalla se kokonaisrestanssi 1 jaettuna 680 tonne päin plus toi 1 jaettuna 470 plus 1 jaettuna 560 on 185,7 ohmia. On näin. Sitten tässä on näin, että kokonaisvirta, se voidaan totta kai laskea myös täällä kaavalla näin, että jos me tiedetään se kokonaisrestanssi 185,7, niin I on U jaettuna R. Niin, taas sama juttu. Tietääkö tämä virtalähde, miten monta vastusta täällä on missäkin järjestyksessä? No ei tiedä. On semmoinen sanonta, että tämä näkee täällä jotain. Niin tämä tietää ainoastaan sen, että siellä on tämmöinen vastus 185,7. Se ei tiedä yhtään mitään, miten monta siellä on rinnakkain tai sarjasta tai mitä ikinä onkaan. Se on tommonen. Niin sitten tässä laskemme sen näin, että kokonaisvirta on kokonaisjännite jaettuna kokonaisrestanssilla 185,7 on, ja nyt tästä tulee toi sitten 0,5385, ja tässä on pyöristetty jompakumpaan suuntaan tuolla, tuossa oli 8, täällä on 9, molemmat on täysin oikein. Tulos heittää vähän, johtuu pyöristyksistä, tulos on täysin niin kuin oikein. Okei. Sitten tuossa mennään hieman eteenpäin vielä tässä. Ja sitten tämän kyseisen esimerkin, noi tehot, P on U kertaa I. Niin sitten tässä P1, eli osateho, on siihen kyseiseen komponenttiin vaikuttavat asiat. Jännite ja virta. Okei, 100 volttia kertaa 0,147, kauhean vaikea laskutehtävä, tulee tuosta 14,7 wattia, mikä on täällä. Sitten tuossa P2 on U kertaa I2, kun siihen keskimmäiseen vastukseen vaikutti sama jännite, mutta se virta oli tommonen 0,213 ja se kertaa 100 tulee 21,3 wattia on tuolla. Ja viimeinen sama 100 kertaa 0,179 tulee 17,9 wattia. No sitten, tämäkin puhuttiin monen kertaan jo, että oli ne vastukset missä järjestyksessä tahansa, sarjassa, rinnan, sekaisin, miten vaan, niin kokonaisteho on aina näiden osatehojen summa. Joten 14,7 plus 21,3 plus 17,9
wattia tulee 53,9 wattia olisi tossa. Tämän kyseisen kytkennän kokonaisteho olisi näin. Ja sitten aina kun mennään eteenpäin näissä esimerkkeissä, niin aina tulee ehkä hieman haastavempia tossa. Niin jos meillä sitten on tämmöinen kytkentä, mikä tässä on, okei, 22 ohmia, 56 ohmia ja kolmas 78 ohmia, niin me tiedetään nyt tästä semmonen, että tämän ekan vastuksen läpi menee 10,7 amperia ja laske sitten näiden kahden perusteella oikeastaan kaikki ne muut. Eli osavirrat I2, I3, sitten tuossa kokonaisvastus ja sitten tuo jännite, mikä se sitten on. No sitten tässä on näin, että jos me tiedettiin semmoinen asia, että se jännite, mikä vaikuttaa tähän vastukseen, niin se vaikuttaa myös näihin jokaiseen muuhun, joka on periaatteessa sitten tuo meidän kokonaisjännite. Joten U on R1 kertaa I1 tossa. Niin tossa. R1 22 ohmia kertaa 10,7 amperia on. Jännite 235,4 volttia, mikä on näin. Okei. Ja nyt kun se on tässä sitten laskettu tossa, se on mulla täällä, niin se vaikuttaa täällä näitä johtoja pitkin täällä näihin kaikkiin muihin vastuksiin, mikä on täällä tonne, tänne sekä tänne. Niin nyt voidaan laskea sitten sillä äskeisen esimerkin tai ehkäpä tavanomaisesti ne kaksi muuta osavirtaa, eli I2, I3, niin tuossa 235,4 jaettuna 56 ohmia tulee semmonen kuin 4,2 amperia, olisi tossa tänne, 4,2 menee tonne, ja sitten toi viimeinen kolmas 235,4 jaettuna 78 on 3 amperia on näin. Sitten tietäen sen, että meillä on tuossa Kirchhoffin virtalaki, että osavirtojen summa on kokonaisvirta, niin kaikki tässä, tämä oli tiedossa jo, niin 10,7 amperia plus I2 4,2 plus 3, niin 17,9 amperia kokonaisvirta olisi tässä, että jos tämä virtapiiri olisi kytketty 10 amperin sulakkeen taakse, se voisi toimia ehkä siinä nyt sitten 10 sekuntia tai joku semmonen, kunnes sulake palaisi. Mutta jos se oltaisiin kytketty 16 amperin sulakkeen taakse, niin se olisi kestänyt siinä tosi paljon kauemmin. Okei. No joo, sitten nyt näillä tiedoilla voidaan laskea sitten se kokonaisresistanssi. Eli 235,4 jaettuna 17,9 antaa meille 13,2 ohmia on näiden kolmen. Mutta tehdään se näin. Se oltaisiin voitu laskea myös sillä käänteislukujen kaavalla. Se hankalan näköinen. Teemme sen nyt. 1 jaettuna 22 plus 1 jaettuna 56 plus 1 jaettuna 78 on. Tuli toi melkein sama vastaus. Ei tullut ihan sama, kun tässä oli tullut muutamia pyöristyksiä matkan varrella. Idea on se, että se on suunnilleen sama. Ei ole sillä lailla väliä, jos se heittää 0,1 tai 0,01. Okei. Sitten tossa, eli kokonaisteho. P on U kertaa I 235,4
kertaa koko virta 17,9 on 4,2 kilowattia tai 4214 wattia on tossa. Sitten tässä eteenpäin vaan. Eli jos niitä vastuksia oli 3 tai enemmän, mutta tässä mulla on 3, niin sitä helpompaa kaavaa, se missä oli vaan niin kuin ylhäällä kertolasku, alhaalla pluslasku, niin sitä voi käyttää sitten useamman kerran. Ja sitten niin, eli jos tuntuu vaikeat laittaa se yksi jaettuna jotakin tuolla, niin kuin tähän, niin tämä voi tehdä tälleen osittain. Tehdään se paloissa. Okei, eli nyt tässä sitten niin, tässä pitää katsoa nyt sitten näin, että nämä 2 tässä, toi ja sitten tämä tässä, niin me sovellamme siihen sitä helpomman näköistä kaavaa, eikä niin jakolaskutoiminto. 5600 kertaa toi 4700, sitten jaettuna niiden summa 5600 plus 4700 antaa meille semmoisen kuin 2555 on tossa. Ja nyt sitten näin, että nyt näistä 2, niin siitä muodostus tämä tossa. Tämä näin. Mutta se vielä ei ole mitenkään niin kuin valmistaa homma. Siellä jäi tämä. Niin se on nyt mulla tossa. Niin nyt tästä tarvitsee käyttää laskukaavaa uudelleen. Joten otamme tässä 2555 olisi toinen. Eikä toi. Niin tässä 2555 kertaa tämä 2200 sitten jaettuna 2555 plus 2200 on, niin tämä on se meidän kokonaisrestanssi. 1122 on tossa. Niin sitten tässä on tämmöinen homma vielä muuten, että ne kannattaa merkitä näin, että R1, R2, niin niistä on muodostunut R12 on näin. Tämä ei ole 12, vaan 1 ja 2 olisi näin. No, sitten tässä on näin, että tämä jälkimmäinen täällä, tämä kaava kun tässä tehtiin, laskutoimitus, niin sitten täälläkin, nyt se on täällä, eli R12 kertaa R3, kun tämä oli R3 tuolla, tämä on R3, näin. Ja se myöskin se merkintätapa on siinä myöskin oleellinen juttu. No, varmistetaan tämä laskutoimitus vielä käyttämällä sitä käänteisarvojen kaavaa, eli 1 jaettuna 5600 plus 1 jaettuna 4700 plus 1 jaettuna 2200, niin pitäisi tulla toi sama vastaus niin kuin tuleekin. Eli 1122 ohmia on toi, riippumatta siitä, miten sitä tehtiin. Tästä tehtiin 2 kertaan käyttämällä tuota kaavaa tai kerralla tämä kaava. On näin. Sitten tuossa uusi sivu. Ja tässä on tämmöinen esimerkki. Eli jos meillä on semmoinen tilanne, että meillä on samansuuruisia vastuksia rinnakkain kytkettynä, niin kuin tässä on, niin mulla on tässä 800 ohmisia 1, 2, 3 ja 4. Niin tästä tulee semmoinen kuin 200 ohmia. Niin se on näin. Se on tuolla. Tämmöinen kaava. Eli pitää ottaa niistä 1. Eli se sama luku, mikä näissä on. Eli 800. Sitten tuossa jaettuna se kappalemäärä. N. Number. Miten monta niitä oli? 1, 2, 3, 4. Tämmöinen huima laskutoimitus.
joka on 200 ohmia, on tossa. Olisi näin. No, sitten tässä, että tämä oltaisiin voitu laskea myös sillä 1 jaettuna kaavalla, mikä on tossa, niin siitä tulee ihan sama vastaus tossa, tasan 200 ohmia. Mutta tässä on siis riskinä näppäilyvirheet ja sitten siinä ehkä muitakin tossa, mutta idea on se, että jos niitä on tossa saman suuruisia, kappalemäärä pääsee huomattavasti helpommalla, on näin. Mutta huomatkaa, tämä käy ainoastaan tähän tapaukseen, että ne ovat saman suuruisia vastuksia. Jos yksi olisi eri, niin sitten tämä homma ei toimi enää. Sitten tähän loppuun tämmöinen eräs huomio. Nimittäin se 2 vastuksen oli näin. R on R1 kertaa R2 jaettuna R1 plus R2 on näin. Niin joskus näkee semmoisen asian, että joku nyt sitten oppii tämän tossa ja ajattelee, että mitä jos tänne laittaisikin ne kolmannet mukaan. Että tämmönen, mulla on tossa vastuksia täällä vaikka 3 kappaletta. On näin. 1, 2 ja 3. Tästä menee näin tuolla. Näin. Ja se 3 tohon. Ja pistää vaikka tästä testiarvot 20 ohmia, 30 ohmia ja 40 ohmia. Ja nyt sitten joku luulee, että mä lasken sen näin. Ylös R3 ja alas vielä R3. Toimiiko tämä? Ei todellakaan toimi. Tämä on täysin puuta heinää. Ei käy näin. Tohon päälle tämmöistä näin. Se käy ainoastaan 2 vastuksen. Jos niitä oli enemmän kuin 2, pitää käyttää sitä 1 jaettuna 20 plus 1 jaettuna 30 plus 1 jaettuna 40. Tästä tulee joku, en tiedä mikä tulee, voisitte laskea sen. Ja vastaus tulee olemaan pienempi kuin mikään näistä on tossa. Sitten vaan tuosta tehtävien kimppuun. Kaikki tehtävät on samanlaisia, mitä siellä sitten on ollut esimerkeissä.